Mistä sä tykkäät? Mistä sä tykkäät? Kuuntelu- ja keskusteluharjoitus. Kuuntele ja vastaa kysymyksiin. Liisa tykkää tummasta suklaasta. Tykkäätkö sinä tummasta suklaasta? Mistä suklaasta sinä tykkäät? Pikkumaija tykkää omenamehusta. Mistä mehusta sä tykkäät? Me tykkäsimme uudesta draamaleffasta. Mistä leffasta sinä tykkäsit? Raili tykkää kasvattaa kukkia. Mitä sä tykkäät tehdä kesällä? Pekka ja Tanja tykkäävät toisistaan. Kenestä sä tykkäät?